Ajattelin, että mulla voi olla paljon. Jarruta. Joo. Se asfalttikikkailu alue, missä me yleensä kikkaillaan. Tää on suljettu alue ja täällä on yleensä kaikki valmiina, ambulanssit, ensiapuhoidot, kaikki palosammuttimet ja siitä sitten tää toimii tää järjestö, koska tää on suljettu ja poliisi ei voi tulla sanomaan yhtään mitään. Nää on niitä meidän jonneja, mistä me ollaan ylpeitä. Nää on niitä meidän jonneja. Voit myös lopettaa. Ensinnäkin mä en oo pileittäni. Mä en oo sen pikkuveli, mä en oo sen lapsi. Kun kaikki sanoo sillä, että onks toi se pileittäni. Mä kuule haista vitsi. Ja sitten toinen juttu on, että kaasun rukkanen, ruusun kakkanen. Se ei oo poika, ruusu on tyttö. Äänän virittimällä koneella ajaa. Väistää me vaihdetaan iskari ilman työkaluja. Ai se tässä mennessä? Joo. Mikä? Se on semmonen homma, että se on vaihdettava nyt. Laitetaan se tähän. Siis joo. Siis joustaa ihan, siis ihan niinku joustona. Tää kyllä... Tää on muuten oikeesti irti. Tää pitää liikkua näin! Mä heitän speedfightin tonne puskaan ja mä käyn siellä, että vään täältä itestään. Kohtakin olin paremmin kuin... Niin se meni... Ante, elä nyt! Niin murane! Tulee haa! Haa! Selätin rakasen pemarin! Muranen tunnet sä siellä alakerrassa! Muranen mörkö tulee läpi! Nyt kestää mopo! Ei kestänyt enää! Ei vittu nyt! Siis joustaa ihan, siis... ihan niinku joustona. Meni ihan. Oi vittu! Mihin sä se vetää? No, en mä mene! Ei voi Murane sun pyyhkiä mulle mitään! Sanokaa mun sanon, että toi kotari leikkaa näinä päivinä, tänä päivänä, huomenna päivällä. Ai.